Maailman väkiluku kasvaa yli miljardilla seuraavan 10 vuoden aikana. Ilmastonmuutos koskettaa meitä kaikkia. Tulevaisuuden maailman on toimittava uusiutuvilla raaka-aineilla, ei fossiilisilla. Huomattavasti vähemmällä on saatava aikaan huomattavasti enemmän. Maailman paras uusiutuva raaka-aine kasvaa nopeammin kuin sitä käytetään. Käyttämämme puu on 100% jäljitettävissä. Se on hyödynnettävissä yhä arvokkaammilla tavoilla. Matka on ollut pitkä. Olemme uuden aikakauden kynnyksellä. On biotalouden ja älykkäiden metsien aika. Jokainen puu on dataa. Jokainen metsä on ehtymätön reaaliaikainen tiedonlähde. Metsänomistaja voi pian virtuaalikävellä metsässään ja oppia uutta uudella tavalla. Mitä enemmän tiedämme, sitä tuottavampia voimme olla. Parempia ekosysteemin ja maapallon kannalta. Puukauppaa käydään jo nyt verkossa, missä tahansa oletkin, reaaliajassa. Älykkäät metsät ovat täällä.